Tämäkin ohjelma on Suomen podcast-median tuotantoa. Tämä on Sähkö tulee töpselistä podcast. Ohjelma, jossa puhutaan energiasta ja ilmastonmuutoksesta suoraan ja eri näkökulmista. Ohjelman tuottaa Pohjolan Voima. Shown juontavat Harri Moisio ja Riitta Larnimaa. Maelluskalla kannat ovat ahtaalla. Suuri osa isoista virtavesistä on valjastettu yli 60 vuotta sitten. Ilmastonmuutoksen mukanaan tuoma vesien lämpötilan nousu ei helpota vaelluskalojen tilannetta. Tehostunut kalastus Itämerellä verotti vaelluskalakantoja, kunnes nykyiset rajoitukset alkoivat tepsiä. Vesivoimayhtiöt tekevät yhteistyötä tutkijoiden kanssa sen selvittämiseksi, mikä toimisi parhaiten. Tarvitaan iso joukko erilaisia toimia, eikä pikavoittoja ole tiedossa. Mitä vaelluskalakantojen parantaminen edellyttää? Miksi se ei ole mikään helppo nakki? Minä olen Harri Moisio ja kanssani Sähkö tulee töpselistä podcastia juontaa yhteiskuntasuhteista ja vastuullisuudesta vastaava johtaja Riitta Larnimaa Pohjolan Voimasta. Täällä taas, onpa mukava nähdä. Kyllä, samoin. Ja tänään, erityisen mukava nähdä vieraat. Nimenomaan näin. Tänään studiossa meidän vieraina erikoistutkija Pauliina Louhi Luonnonvarakeskuksesta sekä tutkimus- ja kehityspäällikkö Mikko Jaukkuri Voimalohelta. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Millainen on vaelluskalakantojen tilanne Suomessa? Meidän näkökulmasta sanoisin kyllä, että niistä on syytä olla huolissaan. Eli meillä on tietyllä tapaa, meillä on hyvin vahvoja luonnonkalajokia, luonnonlohijokia, esimerkiksi Torniojoki ja Simojoki, joilla nyt niin kuin kannat on kestävällä tasolla. Mutta sitten taas meillä on hyvin paljon myös rakennettuja vesistöjä, jotka on siis padottu silloin 60 vuotta sitten ainakin. Ja näissä sitten lohikalakannat ovat heikommassa kunnossa. Toki niin kuin täytyy muistaa, että kun me puhutaan vaelluskaloista, niin me puhutaan aika isosta joukosta lajeja. Eli voidaan puhua lohesta, taimeneista, ankeriaasta, vaellussiiasta ja jopa nahkiainen lasketaan niihin usein. Ja näillä kaikilla on erilaisia kantoja ja erilaisia käyttäytymismuotoja. Eli on siellä joitain hyviäkin pilkahduksia välissä. No miltä se näyttää sitten Mikko sun työskentelyn näkökulmasta? No minun työhän keskittyy tietenkin näille rakennetuille joille ja näiden jokien lähinnä lohi, taimen, siika ja nahkiaiskantoihin. Ja kyllähän siinä työtä paljon on edessä, että tilannetta saatais korjattua paremmaksi. Vertailemme monessa asiassa mielellämme itseämme länsinaapuriin. Miltä tilanne näyttää Ruotsissa? No Ruotsissa on näitä luonnontilaisia jokia. Tuossa rannikolla on vähän enemmän, että meillähän tällä Itämeren puolella Suomessa on vain Simojoki ja Torniojoki, jossa lohi kunnolla luontaisesti lisääntyy ja Ruotsin puolella niitä jokia on vähän toista kymmentä. Mutta että kyllähän sielläkin niin kuin nämä isommat joet on silloin aikanaan samalla lailla padottu, että tekemistä riittää siellä Ruotsissakin kyllä. Mitkä seikat Itämerellä ovat vaikuttaneet vaelluskalakantoihin? Se oikeastaan Itämeren puolesta on hankala puhua, koska se tietyllä tavalla vaikuttaa olevan semmoinen mysteerilaatikko. Eli siellä on tietenkin ilmastonmuutos vaikuttaa, vesi lämpenee, suolapitoisuus muuttuu. Sinne tulee hyvin paljon myös sitten valuma-alueelta makeaa vettä, mikä tarkoittaa sitten, että siinä tulee myös paljon kuormitusta sinne. Taudit leviää nyt ja etenkin niin kuin jos mietitään lohikaloja, niin niiden ensimmäinen vuosi siellä meressä on aika lailla semmoinen, että mihin me ei oikein tiedetä syitä, että miksi ne pärjää niin heikosti siellä. Ja tietenkin sitten muut lajit, hylkeet ja niin edespäin, niin kyllähän ne kaikki vaikuttaa sitten myös lohikantoihin esimerkiksi. Siis ensimmäinen vuosi on tällainen kriittinen ja siihen ei tiedetä oikein syytä, miksi ne pärjäävät niin huonosti. Ymmärsinkö oikein? Kyllä se vaan näin taitaa olla, vai onko teillä Mikko tiedossa tähän? No ei syytä ole, mutta että kyllähän niinkö tämmöisiä ajatuksia siitä on, että tuo ilmastonmuutos siihen voisi olla semmoinen yksi syy, että se muuttaa Itämeren ravintoverkkoja sillä tavalla, että tälle mereen menevälle vaikkapa lohensmoltille ei ole riittävästi ruokaa silloin, kun se sinne merelle menee. Onko jotain syklisyyttä sitten siinä
lohimäärässä tai muusta, joka sieltä mereltä tulee, että olen ymmärtänyt, että tässä on ollut nyt 1 tai 2 vuotta tai mitä, niin vähän heikompaa, niin mikä sen selittää? Osittain siis lohi- ja taimenkannatkin, niin kyllähän niillä on luontaista vaihtelua jatkuvasti. Ja varsinkin taimenkannat näyttäisi hyvinkin menevän sykleissä. Eli tulee huonoja vuosia ja tulee parempia vuosia ja se on ihan luontaista vaihtelua. Mitä ilmastonmuutos sitten käytännössä tuo tullessaan? Vesien lämpeneminen ja sen seuraukset, niin... No Suomessahan on ennustettu oikeastaan, että meillä ääriilmiöt yleistyy. Meillä tulee paljon enemmän rankkasateita ja ylipäätään lumi tulee talvisin vetenä. Ja se aiheuttaa tietenkin suurempia valumia jokiin. Ja sitten taas toisaalta vesistö lämpenee ja ne myös tummenee, koska sitä humusta ja kiintoainetta tulee niin paljon sinne vesistöihin. Ja totta kai tämä niin kuin lämmittää vesiä ja se aiheuttaa sitten myös siellä sisävesien puolella hankaluuksia vaelluskaloille. Millaisia hankaluuksia? No etenkin niiden lisääntymiselle. Eli vaelluskalathan tyypillisesti lisääntyy ja viettää poikasvuotensa siellä makeissa vesissä ennen kuin ne lähtee syönnösvaellukselle mereen tai järveen. Ja silloin siellä on niin kuin sen elinympäristölaatu on heikkoa. Siellä saattaa kiintoainetta esiintyä niihin kutusoraikoille. Ja sitten taas toisaalta onhan meillä jo esimerkkejä, että nämä purot esimerkiksi ja latvavesistöt, ne kuivuu kesällä. Ja kaikki ymmärtää, että eihän siellä silloin kala pysty menestymään. Aivan, aivan. Eli vaelluskalojen osalta voidaan todeta, että ilmastonmuutos on jo niiden osalta aika vahvastikin tapahtunut ja käynnissä. Kun aika usein puhutaan, että mitä sitten kun ilmastonmuutos tulee ja ollaan yleensä aika usein siellä jossain kaukana tulevaisuudessa, mutta vaelluskalojen osalta se on jo nyt täällä. Kyllä mä sanoisin, että se on täällä, että merkkejä on jo nähtävissä. Ei ainoastaan vaelluskalojen osalta, mutta ylipäätään vesistöissä, niin kyllä ne merkit on siellä jo nyt heti. Yksi, mikä paljon puhuttaa ylipäätään luonnon puolella, on sitten nämä vieraslajit, niin eikö niin, että tälläkin puolella on jotain sitten pelottaviakin kuvia näköpiirissä? No joo, hyvä esimerkki on varmasti tämä kyttyrälohi, mitä tuolla sitten pohjoisempana vaikkapa Tenolla ja Näätämöllä on sitten havaittu suuria määriä, jolla voi olla sitten vaikutusta niiden paikallisten kalojen lisääntymiselle ja hyvinvoinnille. Eli kyttyrälohi, sitä pidetään vieraslajina. Joo. Tunnustan, että kuulen nyt tässä ensimmäistä kertaa. No kertokaapas nyt Harrille, mikä nyt on kyttyrälohista vähän lisää. Kyttyrälohi on tuonne Jäämerelle alun perin venäläisten istutusten tai niiden seurauksena levinnyt sinne. Ja nyt viimeisten vuosien aikana niin se leviäminen on ollut tosi nopeaa ja se on vallottanut siellä Norjan rannikolla esimerkiksi jokia suurina massoina pitkin rannikkoa. Miksi se selviää sitten näin hyvin, jos lisääntyminen on kerran nopea? Onko siihen jotain selitystä? Jos meillä olisi siihen selkeä vastaus antaa, niin me oltaisiin varmaan jo puututtu siihen. Mutta kyllähän siinä on selkeästi arveltu, että ylipäätään esimerkiksi Tenojoen lohikannat, että niiden ruokailutottumuksissa tai ruokalähteissä Atlantin merellä on tapahtunut muutoksia. Ja nyt niin kuin niillä menee heikosti ja sitten siihen on tullut taas kyttyrälohi päälle, joka on niin kuin tietyllä tapaa aggressiivinen kilpailija joessa. Ja se karkottaa niitä meidän täkäläistä lohta sitten joesta. Ja se on nopea lisääntymään ja en tiedä sitten olisiko myös niin, että veden lämpötila on ja muut olosuhteet sitten sille edullisempia verrattuna meidän täkäläiseen loheen. Eli tyypillinen vieraslaji vie elinolosuhteita niiltä lajeilta, jotka perinteisesti on jossakin joessa tai vesistössä ollut. Näinhän se menee, joo. Syrjäyttää paikallisia lajeja. Joo, aivan. Mitä tapahtuu, jos vaelluskalakannat pienenevät nykyisestä? No kyllähän sillä on, jos näin ihmistä ajattelee, niin vaikutusta merialueilla ammattikalastukseen. Meillä esimerkiksi Perämerellä siika on ammattikalastuksen tärkein saalislaji nykyisellään. Ja tietenkin jos kannat heikkenee, niin sillä on suora vaikutus sitten kalastuksen tulokseen. Ja samoin sitten
myös vapaa-ajan kalastukseen merellä ja sitten näillä kutujoilla, padottujen jokien suualueilla ja alaosilla. Ja esimerkiksi Torniojoilla on runsaasti matkailukalastusta, niin suora vaikutushan sillä kantojen heikkenemisellä on myös sinne sitten. Onko meillä ylipäätään mahdollisuutta, tai että siinä olisi enää niin kuin heikkenemisen varaa? Että eikö se ole enemmänkin kuin se siitä, että pitäisi parantaa niiden niin kuin määrää ja niin poispäin? Kyllä mun nähdäkseni, siis kysehän on isossa kuvassa luontokadon pysäyttämisestä. Ja sehän on meidän kaikkien hyvinvoinnin ja talouskasvun pohja. Ihan siinä samassa kuin metsissä, niin vesistöissäkin, niin vaelluskalat on osa sitä luonnon monimuotoisuutta. Ja tietenkin, jos katsotaan ekosysteemin kannalta, niin muutokset ravintoketjussa voi olla aika ikäviäkin. Eli kyllä se voi vahvistuttaa ja rikastuttaa sitten esimerkiksi rehevöitymistä, etenemistä vesistöissä, sisävesissä, koska petokalat kuitenkin sitten käyttää hyödykseen muita pienempiä kaloja. Ja kyllä se on niin kuin ihan selvää, että meidän on tehtävä niin kuin selkeitä toimenpiteitä siinä, että halutaanko me säilyttää vaelluskalat osana meidän kalastoa, osana meidän lajistoa, vai eikö me haluta, että kyllä niihin on niin kuin tosissaan panostettava, että ei kuitenkaan olla niin hyvillä tuulilla seilata tässä, että voitaisiin ihan noin vaan huokasta, että kyllä ne siellä säilyy ja ne voi vielä heikentyä. Siihen ei ole varaa. Eli tämä on vähän tällainen arvovalintakysymys myös, voisiko näin ajatella? Kyllä, se on myös niin, että silloin kun tehdään päätöksiä, niin arvovalintoihinhan ne kuitenkin pohjautuu. Olen ymmärtänyt, että Suomessa ammattikalastajien määrä on jo nykyisellään melko vähäinen, mutta onko se siis niin, että jos vaelluskalakannat tästä entisestään pienenevät, niin meillä ei kohta ole ammattikalastajia enää sitäkään vähän, mitä nyt? Kyllä, se juuri näin on. Osittainhan esimerkiksi lohikannat on viimeisten parin kolmen vuosikymmenen aikana parantunut esimerkiksi Torniojoilla, Simojoilla sen seurauksena, että kalastus on vähentynyt. Ja aika marginaalinen pieni joukko alkaa olla jo tuolla merellä se ammattikalastajien joukko, että ei siinäkään ole kyllä varaa enää sitä määrää paljon vähentää. Ja kalastajiahan meidän ei kannata kyllä menettää, että kala on erittäin hyvää ravintoa ja meidän pitäisi syödä paljon enemmän kotimaista kalaa. Se on tärkeää proteiinia, mutta se on myös tärkeä rasvahappojen lähde ja sellaisia, mitä ei välttämättä muusta ravinnosta saa. Mutta Pauliina, mitä Suomessa nykyisin tehdään sitten vaelluskalakantojen elvyttämiseksi? Kyllähän me tehdään hyvin paljon niiden elinympäristöjen kunnostuksia, varsinkin virtavesissä. Eli parannetaan niiden poikastuotantoalueiden laatua ja osittain määrääkin. Ja sitä suosi tehtävä vielä enemmänkin. Mutta sitten kyllä me suunnitellaan ja pyritään palauttamaan ja rakentamaan niille myös vaellusyhteyksiä molempiin suuntiin. Eli sinne ylävirran puolelle ja sitten alavirran puolelle. Ja totta kai niin kuin näihin liittyy sitten oleellisena myös niin kuin tutkimus ja seuranta, että jos sitä ei tehdä, niin eihän me silloin voida oppia virheistämmekään, että ne on myös oppimiskokemuksia nämä tekemiset. Miksi se sitten on niin hidasta? Hitaudesta aika paljon julkisuudessakin puhutaan. No jos meillä on vaelluskalat ollut, mitä nyt tuossa sanottiin, viimeiset 50-60 vuotta ahdingossa rakennetuissa vesistöissä, niin kun tilanne on niin heikko niiden suhteen, että ei me voida odottaa niitä nopeita lottoratkaisuja. Että se vie aikaa se palautuminen ja toisaalta siihen tarvitaan paljon resursseja ja sitten niitä poliittisia päätöksiä. Eli kun tuossa viitattiin niihin arvovalintoihin, niin kyllä meidän pitää olla niin kuin poliitikot ja päättäjät valmiita myös sitten edistämään vaelluskalojen asioita. Että jos me ollaan tällä hetkellä tavallaan aukastu sitä vesihanaa niiden ennallistamiseen, niin kyllä se nyt pitäisi niin kuin ihan pistää hanat kaakkoon niin sanotakseni sen suhteen. Mitäs Mikko? No joo, itsellä tulee mieleen esimerkkinä tuo kalateitten luvitusprosessi, mikä on nykyisin melkoisen hidasta Suomessa. Mutta sitten toisena asiana myös, että miksi ei tapahdu semmoisia nopeita lottovoittoja tässä asiassa, niin monella vaelluskalalla elinkierto on hyvin pitkä. Että jos nyt tänä vuonna tehdään jotakin, niin ne tulokset näkyy sitten vasta 6-7 vuoden päästä. Että mihin sillä on päästy.
Eli vaelluskalat eivät elä kvartaalitaloudessa, voisiko sen näin ilmaista. Näin. Eli yleensä kun toimenpiteitä tehdään, niin täytyy sitten jotain nähdä heti, mutta kun vaelluskala ei oikein tottele tämän tyyppistä. Juuri näin, siihen tarvitaan aikaa ja toisaalta sitten hyvin paljon myös yhteistyötä, että kun on kyse vaelluskalasta, niin puhutaan silloin Itämerestä ja sisävesistä. Ja siellä on paljon maanomistajia ja paljon toimijoita ja ne pitäisi saada kaikki puhaltamaan yhteen hiileen. No, mitkä toimet olisi tutkimusten valossa kaikkein tehokkaimpia, mitä voisi nyt tehdä? Kyllä minun nähdäkseni ne on juuri näitä toimenpiteitä, mitä me tehdään. Eli elinympäristöjen kunnostamista ja toimenpiteitä siellä valuma-alueilla ja ohitusuomien tai kalateiden rakentamista ja tietenkin kalastuksen rajoittamista oikealla tavalla. Mutta että tosiaan niin kuin sanoinkin tuossa, niin näitä pitäisi nyt saada niin ihan kaasu täysille niin sanotusti näissä toimenpiteissä. Joo, ja tuonne jokialueelle voisi lisätä vielä sen, että me kehitetään koko ajan niin kuin erilaisia tukitoimia tukemaan näitä vaellusyhteyksiä. Kehitetään kotiutusistutuksia, tukiistutuksia, kalojen ylisiirtoja ja tämmöisiä tukitoimia siihen rinnalle. Että ei ole olemassa niinku yhtä hopealuotia, jolla tämä asia niinku ratkaistaisi? Ei valitettavasti ole olemassa ja se on monesti unohdetaankin näissä keskusteluissa, että niitä toimia täytyy tosiaan tehdä laajalla asteikolla, että ennen kuin päästään maaliin asti. Mikä sitten on käytännön toimenpiteiden ja sitten sen tutkimuksen, niin niiden välinen suhde? Yhteistyöhön tuossa viittasit aika selkeästi, niin siinä eteenpäin menossa. No ideaalitilannehan olisi tietysti aina se, että tutkimus johtaisi käytäntöä, mutta näinhän me hyvin harvoin päästään tämmöiseen tilanteeseen, olipa alue mikä hyvänsä. Eli tällä hetkellä mennään, niin kun tutkimus yrittää juosta kiinni toimijoita ja tuottaa sitä tietoa päätöksenteon tueksi. Tutkimus yrittää juosta kiinni toimijoita. Kerrotko vähän esimerkkiä, että mitä se tarkoittaa käytännössä? No ehkä mä viittaan tässä juuri siihen ihmisten kärsimättömyyteen, että ei ymmärretä sitä, että luonnossa tosiaan näiden vaikutuksien aikaansaaminen vie useita vuosia. Se ei tapahdu sillä tavalla, että jos me kunnostetaan nyt puroja niin, ja nähdään ensi syksynä sitten, että siellä hirmuisesti kutee vaikka taimenia, niin sehän on ihan luonnollista, näinhän siinä käy. Mutta se ei vielä kerro siitä koko elinkierron kaaresta, eli niistä useamman vuoden päästä niistä tuloksista, että miltä se näyttää. Ja tässä on tietenkin monta vaihetta, mitkä voi vaikuttaa siihen ja tarvitaan tutkimusta siinä, että mitkä juuri siihen johonkin tiettyyn pullonkaulaan toimenpiteet on tehokkaita ja mitä kannattaa tehdä. Ja aika usein sitten, niin kun ollaan kärsimättömiä, niin lähdetään tekemään suurella volyymillä toimenpiteitä. Esimerkiksi vaikka nyt paljon on puhunut tästä virtavesien kunnostamisesta, sitähän on Suomessa tehty jo melkein 50 vuotta. Ja meillä on hyviä positiivisia esimerkkejä siitä ja pääsääntöisesti esimerkiksi taimenen poikasia se on hyödyttänyt. Mutta sitten väkisinkin käy mielessä se, että no, jos sitä on tehty 50 vuotta, niin missä ne viipyy ne valtavat vaelluskalamassat, mitä nyt ehkä voisi olettaa, että oltaisiin jossakin päin Suomea nähty. Minkä verran Suomessa muuten tehdään vaelluskalatutkimusta ylipäätään? Kyllähän Suomessa on paljon laadukasta vaelluskalatutkimusta, esimerkkinä nyt vaikka Luonnonvarakeskukselta, niin siellä on tämmöisiä isoja hankekokonaisuuksia, niin kuin nämä sateenvarjohankkeet, mitä on nyt viimeisten vuosien aikana ollut, niin ne on tuottanut kyllä ihan suoraan tämmöistä sovellettavaa tietoa vaelluskalojen palauttamisen tueksi. Eli tutkimuksen laadusta ja määrästä tämä ei jää kiinni. Nyt vaan pitäisi tekijöiden ottaa kiinni tästä tutkimuksesta. No kyllä se on osittain niinkin, että tietyissä kohteissa voitaisiin ryhtyä toimenpiteisiin, vaikka tuossa äsken sanoinkin, että tutkimus yrittää juosta kiinni. Mutta on siellä paljon kysymyksiäkin vielä, joihin me tarvittaisiin vastauksia. Ja vähän niin kuin Luonnonvarakeskuksessa me tehdään tutkimusta sekä näillä rakennetulla joella, koitetaan löytää siihen vaellusyhteyden palauttamiseen tekemisiä, mutta sitten myös patojen purkamiseen esimerkiksi, mikä on nyt viime vuosina noussut esille hyvin paljon, niin siihen sen vaikuttavuutta myös seurataan.
tai jonkun ympäristövirtaaman käyttämistä tai elinympäristökunnostuksia. Että kyllä me niin kuin aika laajasti tehdään. Ja sitten löytyy joitain tiettyjä yliopistojakin, jotka on mukana siinä hieman tietyllä lailla erilaisilla painotuksilla, että Suomi on pieni maa myös tutkijoiden keskuudessa ja me tehdään hyvin paljon yhteistyötä, että päällekkäistä työtä ei tehdä, vaan aina kukin kantaa kortensa kekoon vähän eri näkökulmasta. Missä meillä on ne suurimmat aukot sivistyksessä, jos asetetaan kysymys vähän niin kuin päinvastaiseen suuntaan? Ehkä jos Lohta ajattelee, niin no tämä nyt ei välttämättä liity suoraan vaelluskalojen palauttamiseen, mutta just se merivaelluksen niin kuin, tavallaan mitä siellä tapahtuu. Siis me emme tiedä toisin sanoen, miten lohi elää. Voiko se näin muotoilla? No joo, tavallaan, että kun ne kalat tuolta joesta, kapeasta joesta häipyy tuonne aavalle merelle, niin aika vähän on sitten loppujen lopuksi semmoista tarkempaa tietoa, että mitä siellä tapahtuu ja miten esimerkiksi voitaisiin ennustaa sitä, että ketä sieltä on vuoden parin päästä palaamassa takaisin joille kutemaan. Et menee niin kuin sillailemaan sinne mereen ja kuka ei tiedä missä niin oikein aikaansa viettää kohkö. En ehkä sanoisi, että kalat kuitenkaan chillailee meressä, että voisin kuvitella, että se on armotonta ravinnon etsimistä ja syömistä. Toki en ole kala, niin en osaa nyt omakohtaisia kokemuksia kertoa, mutta sitähän varten ne menee sinne, eli syömään ja kasvamaan, ja kunnes sitten rupeaa kutuaika lähestymään ja pitää päästä takaisin kotijokeen lisääntymään. Takaisin kotiin sitten, joo. Oikeastaan nyt mä hetkeksi aikaa nostan Pohjolan Voima Oy hatun päähän ja esitän sellaisen kysymyksen, että vaelluskalojen palauttamisessa aika paljon käydään sitä vähän niin kuin kiistelyä, että mikä on se menetelmä, jolla tehdään. Niin onko se luonnonmukainen kalatie aina se ainut ja oikea ratkaisu? Kumpi rohkenee tällaiseen provokatiiviseen kysymykseen vastata? Mä erottaisin siinä nyt. Siis olen hyvin tunnistanut tämän keskustelun ja erottaisin siinä nyt pikkusen näitä käsitteitä. Eli me puhutaan teknisestä kalatiestä ja luonnonmukaisesta kalatiestä ja ohitusuomasta. Ja mä uskon, että itse asiassa nämä tahot, jotka kovasti nostaa sitä esille, niin puhuu siitä ohitusuomasta, jossa siis olisi ympäri vuoden virtaisvettä, useampia kuutioita. Ja se on ehkä semmoinen, että meillä ei oikein Suomessa ole kokemuksia tästä, että semmoista hyvää kohdetta ei ole ollut vielä toteutettuna, mitä oltaisiin pystytty myös sitten seuraamaan, että nouseeko sitä kautta nyt koko tämä lajisto, lohi, taimen, siika ja niin edespäin. Alustavia tuloksia siitä on ja toki niin kuin maailmalta on sitten kokemuksia pienemmistä joista. Mutta se haaste on juuri siinä, että mistä me löydetään se oikea menetelmä näihin isoihin jokiin, mikä mahdollistaisi myös sen lohen nousun ja alasvaelluksen niihin. Niin mistä päin maailmaa näitä kokemuksia on, että onko ne millään tavalla vertailukelpoisia meidän olosuhteisiin? Totta kai meidän kannattaa hyödyntää näitä ulkomailta tulevia tutkimuksia ja tuloksia. Ne on siis pääasiassa Euroopasta, Pohjois-Amerikasta ja esimerkiksi Pohjois-Amerikassahan Atlantin lohi esiintyy kyllä, että sieltä niitä tuloksia kannattaisi tuoda tännekin. Toki siellä sekoittaa sitten on jonkun verran myös Tyynenmeren lohta ja se on vähän käyttäytymiseltään erilainen, mutta sitten taas ne tulokset on aika paljon pienemmistä joista ja koskettaa taimenta tai jotain muuta kalastoa, mitä meillä ei oikeastaan olekaan. Että tietynlaisia johtopäätöksiä voidaan niistä vetää, mutta ei nyt ihan mun nähdäkseni oikein kirveen hakattuja tuloksia. Mutta kyllä se sinänsä esimerkiksi se ohitusuoma olisi sellainen, jota toivoisin, että meillä pystyttäisiin tekemään ja seuraamaan ja näyttämään toteen, että miten hyvin se sitten toimii vaelluskaloille. Onko Mikko samaa mieltä? Haluatko käyttää kommenttipuheenvuoron? No joo, sen verran voisi ehkä sanoa, että kysymyshän on sitten vähän siitäkin, että pitäisi kuitenkin saada sitten sovitettua yhteen se vesivoiman tuotanto ja nämä vaelluskalojen palauttamisasiat. Että tottahan ohitusuoma toimii, jos sinne menee riittävästi vettä
jos vaikka puolet joen virtaamasta menisi ohitusuomaan, niin ihan varmasti toimii. Mutta sitten sillä olisi jo aika suuri vaikutus siihen sähkön tuotantoon tämmöisessä kohteessa. No mitäs Mikko sitten sanot tuohon? Pauliina totesi, että olisi hyvä ottaa oppia ja kerätä niitä kokemuksia, niin missä määrin sä sitten keräät niitä kokemuksia maailmalta tai toimijat keräävät niitä maailmalta? No kyllä, tietenkin tutkimustuloksia seurataan ja viime kesänä me kävimme tuolla Pohjois-Amerikassa tutustumassa kalatiekohteisiin täällä Kanadassa ja USAssa itärannikolla, missä on muutamia näitä Atlantin lohen kohteita, missä on rakennettu kalateitä. Sielläkin oli hyvin monenlaisia ratkaisuja käytössä, että oli teknisiä kalateitä, kalahissejä ja sitten olipa yksi luonnonmukainen ohitusuomakin. Mutta se oli vielä niin uusi, ihan muutaman vuoden vanha ja sieltä ei ollut vielä semmoista seurantatietoa olemassa, että minkä verran siitä kaloja kulki. Oliko näistä muista, että oltiinko onnistuttu näissä hankkeissa? No vaihtelevasti. Siellä oli esimerkiksi alasvaellusratkaisuja smolteille, jotka toimi tosi hyvinkin. Sitten oli toisissa kohteissa oli huomattavasti huonommin toimivia ratkaisuja. Tässä nyt on aina just tärkeää muistaa, että mitkään näistä patokohteistakaan ei ole niin kuin identtisiä keskenään, että jokainen kohde tarvii vähän niin kuin semmoisen omanlaisen sinne räätälöidyn ratkaisun. Se olisikin helppoa, jos kaupan hyllyltä löytyisi joka paikkaan toimiva. Että ei ole yhden koosukkahousuja. Niin. Me naiset tiedetään, mitä on yhden koosukkahousuja. Kyllä minäkin tiedän. Ai tiedät. Mä olen ollut naimisessa. Aa, just joo. Mä ajattelin, että oletko itse kokeillut niitä. En sentään. En ainakaan aikuisiellä. Tai et ainakaan tunnusta. En ainakaan tunnusta. Tässä yhteydessä on parempi olla tällaisia tunnustamatta. Mutta summataanpa nyt vähän yhteen tätä keskustelua. Miksi vaelluskalakantojen parantaminen ei ole helppo nakki? Pauliina voi vaikka aloittaa. Se vie aikaa, se vaatii paljon resursseja, paljon yhteistyötä ja riittävän jämäkkiä päätöksiä poliittisilta päätöksentekijöiltä ja muiltakin. Eli tässä on kuitenkin, tulkitsenko niin, että tässä on kuitenkin sillä tavalla hyvä asia, että tässä on ihmisellä kuitenkin vielä aika paljonkin vaikutusvaltaa, että vaelluskalakannat paranisivat, eli kysymys on tahtotilasta ja politiikasta ja kaikesta siitä, mitä ihminen voi vielä päättää. Kyllä me itse pystytään vaikuttamaan siihen hyvin paljon, jos me jämäkästi nyt puututaan näihin asioihin. Mutta sitten täytyy aina muistuttaa siitä ilmaston lämpenemisestä, että se on semmoinen taustalla väijyvä peikko. Ja siihen on ehkä hankala sitten puuttua, koska siihen vaikuttaa niin moni muukin asia. Mutta näin kansallisesti, niin kyllä me pystyttäisiin sitten tekemään sille asialle todella paljon. Sen tässä nostan vielä, että kun kuuntelen teitä, niin jää semmoinen tuntuma, että kuitenkin se tahtotila on yhteinen. Että halutaan ratkaisuja löytää. Ja sitten keinot on sitten se, että jotain niin kuin haetaan, että no mikä se keino sitten on ja miten tutkimus voi sitä sitten tukea. Niin onko mä ymmärtänyt teidät oikein? Kyllä. Minun mielestä asia on just näin, että itse näen kyllä tässä työssä niin kuin tutkimuksen erittäin tärkeänä ja se ei pelkästään, niin kuin jos rakennetaan jotakin kalatien ratkaisua, niin tutkimusta siinä sen niin kuin rakentamisen tueksi, vaan sitten kun joku ratkaisu on rakennettu, niin se vaatii vielä pitkään vuosia sen jälkeenkin ehkäpä jopa jatkuvasti hyvää seurantaa ja tutkimusta sen toiminnan niin kuin kehittämiseksi ja tueksi. Mutta vaelluskaloilla on vielä toivoa, jos vain päätämme itse niin. Totta kai meidän täytyy uskoa siihen, että vaelluskaloilla on toivoa ja luonnon monimuotoisuudella ylipäätään. Sehän meitä pitää pystyssä. Vieraslajit pois, että kyttörouhi pitää pois ja yhdessä asioita tehdä eteenpäin ja toivoa, että ilmastonmuutoskin saadaan hallintaan ja tehdään yhteisvoimin. Olkaamme optimistisia tässä.
Riitta, tiesitkö muuten sitä ennen tätä keskustelua, että nahkiainenkin katsotaan vaelluskalaksi? Kyllä, minun täytyy nyt roolissani tietää, että nahkiainen on niin, vaelluskala. Mä en nimittäin mitä muuta halusit tietää? Mä en nimittäin tiennyt, että tämä satakuntalainen herkku, tai ainakin sellaiseksi mielletty, nahkiainen ei varsinaisesti ole kala, vaan se on ympäräsuinen, mutta... Niin. Kun sillä on tämmöinen samanlainen käyttäytymispiirre, niin se hyvin usein tähän samaan ryhmään luetaan. Juuri näin, juuri ja siinäpä se vasta mysteeriotus onkin. Että sen aivan. Elämästä aivan. Loppujen lopuksi tiedetään vielä paljon vähemmän kuin näiden muiden vaelluskalalajien osalla. Joo, ja mä luulen, että Harri, sulle tuli myös tämä kyttyrälohi uutena. Että nyt on paljon kaikkea uutta. Nyt googlaamaan heti, miltä se öttiäinen näyttää, tai ei öttiäinen, vaan eläin näyttää, kala näyttää. Mutta älä säikähdä, kun googlaat sen. Onko se pahannäköinen? On. Ai se on, okei. No, hän näytti, miltä se näyttää. Mä en mene googlaamaan enää. Kiitoksia Pauliina Louhi, kiitoksia Mikko Jaukkuri oikein mielenkiintoisesta keskustelusta ja kiitoksia jälleen Riitta myös ja totta kai kaikki kuuntelijat. Niin, nimenomaan. Kiitos. Kiitoksia. Kuuntelit Sähkö tulee töpselistä -podcastia. Ohjelman tuottaa Pohjolan Voima. Tämän ohjelman tuotti Suomen Podcast Media. Jos pidit tästä ohjelmasta, muista seurata Spotifyssa tai arvostele ohjelma Apple Podcastissa, niin muutkin löytävät ohjelman pariin.